Mulla ees. Kato missä Samilla on. Vitun paska! Sami, mistä Sami tykkää hyvin paljon. Minä juon ES. Helvetti tippu. Kuuliota. ES hommalla. Ei tuu katso tähän. Mitä vittua? Kato. Kato. Näistä yksi on panomies. On varmaan etumainen. Varmaan. ES! Pöllit karkkia! Ai ette vittu hyvää. Kuvaat oikeesti. Vittu tulee vähän kännissä. Vittu ES onne. Eiku tälleen päin. Ui helvetti, väärinpäin. Vittu ES onne. Vittu ollaan vähän humalassa. Ui vittu. Hyi vittu. ES onne. Mennään just tässä Lohen kohdalla menossa kirjastoon. Sami on vähän kännissä. Se ei osaa käyttäytyä tuonne ES:n kanssa. Vai Red Bullin kanssa, kumpi se onkaan. Kuvaa tätä. Kuvaan ES on. Mitä helvettiä? Mutta se ihan humalaa. Sano tänään voi tulla video. Eli ei kerran nyt hirveästi tehdä videoa, niin nyt kerran. Tehdään ES onne video. Eli siis tässä se. Ei osun. Mä oon siellä. Mutta on sitä humalaa. Oot sä juonut sen? Vittu! Sami heitti sen! Se joi sen! Se voitti! Katso! Ettekö usko? Vittu tässä on ES. Tässä on ES oikeesti. Katsotaan mitä tässä on. Me ollaan täällä. Kirjaston lähellä. Ja vähän karkkia. Vittu. Mutta mennään. Vittu mä menen täältä. Ui. Nyt tulee katku, moro. Se jatkuu taas katkolta. Mun nenä päässä on ES. Hyi vittu. Hei, mennään kysymään mun takkia tuolta kirjastosta. Joo. Ja me ollaan menossa kirjastoon just ja en oo vieläkään juonut sitä. Paljon sulla on vielä? Ota mä kokeilen. Vitun paljon. Juotko se sen loppuun? Juon. Mä en sillä väliin siihen kastalle ottaa. Kysymään sitä takkia. Joo. Mä en tiedä milloin tää video loppuu. Vittu mitä haluaa. Joo.
käynyt räjähtämässä. Niin. Taitaa olla moro.